Jee, nyt on jo saatu aika hyvin järjestykseen. Kaos on aika hyvin hallinnassa. Vielä on vähän tehtävää. Mutta aika hyvin kuitenkin. On ollut tietysti aika kova päivä. Siirrettiin tämä hylly tuolta muualta. Ja sitten tähän saatiin aika kivasti tilaa. Näin. Ja täällä mennäänpä tänne katsomaan. Täällä on se pöytä. Siis tämäkin pöytä, joo. Ja sit satinkangasmallit aika kivasti. Tuonne. Ja sitten tää pöytä on nyt tässä. Tää komistus. Ja mennäänpä sitten täältä kautta. Oi. Enjoy life. Nauti elämästä. Ei varmaan näe. Siis ei näy. Tarkoitan. Mutta ei se mitään. Siitä on Emma ja Emma. Ja Arabian astiasto on siinä. Mitäs täältä löytyy? Ei voi olla totta. Lampaitakin näkyy. Taas eka tää. Näinkö? Onko mä peilissä? En oo. Näin. Ikkuna tulee vastaan. Tuossa lampaita. Oi, ne on tullut yhteen. Terve! Hello! Mikä buuki? Hyvä buuki. Jee. Ei ne sanonut mitään. Oi, joku vilahti pöytä tuolla, tarkoitan ei pöydällä vaan peilissä. Niin, sitten mennään tänne. Nyt on näyteikkunakin tässä. Jotain pientä kivaa. Ulkona aika pimeä. Sitten näin. Rai. Siellä on jotain. Täällä on jotain. Osaankaan mä ikinä kuvata näitä silleen, että ei heiluisi eikä mitään. Mutta näihin kuvia tunnelmia lehmäkin toivottaa hyvää Halloween-päivää. No.